Jaahas. Jaahans, saatana. Pitäisikö se nyt ihan vittu laittaa? Suurin piirtein. Suoraan sen. Vittu kun lipsahteloo. No, menes nyt. Pittee painaa syvemmälle. Muista sinäkin painaa syvälle. Se tekee hyvää. Painetaan. Noin painettiin. Pitäisikö meidän painaa lisää? Saatana, tehdään tässä sellainen juttu, että kuulkaas tällainen runkolinja 1.7, tässä nyt on vastavaloa vähän ikävästi. 1.7 dp:tä on tämä läpimeno tässä. Niin mihinköhän tän nyt laittaisi? Mä mietin, että mihin päin mä haluisin tätä. Mä tarvin pistokkeita vielä tässä tilassa. Ei kuulkaas riitä. Ei kuulkaas riitä vielä. Mitenkään päin. Sellaiseen kunnolliseen elämään. Saisko sen toho? Vittu, se ei mahu siihen. Milläs mä nyt saan porattua sen tonne? En millään. Mahuks mä nyt tän koneen kanssa tänne sähläilemään? Otetaan toi hirvi tosta, kuulkaas vähän. Näillekin pitäisi joku paikka keksiä. Mä en muuten mahu tänne poraamaan. Voi olla, että just ja just ehkä mahdun. Laitetaan. Alkaaks tää taas loppumaan tää meidän sähkö täältä? Tuliks se nyt liian lähelle? Tuli. Perkele. Ei sitä tohon voida laittaa. Vittu. Kiitos saatanasti tästä porakoneesta muuten jollekin. Oikein tuli niinku tarpeeseen. Mihin me laitetaan tää? Se pitää periaatteessa ton olisi ehkä. Vittu, mihin mä tän laitan? Sanokaa mulle nyt ihmiset. Se mahtuu kyllä tohon. Tuot se mahtuu ulos. Tohon kohtaa ruuvi. Toivottavasti mä löydän sen kohdan täältä vielä. Olisiko se ollut jossain tossa? Vittu, menen. Noin. Inni. Tonne. Mahtuu se sieltä ulos. Siitä saadaan jatkettua vielä tätä ketjua. Onks tää nyt oikeesti tää loppu nyt sitten? Onks tää nyt oikeesti loppu? Mun pitäis melkein nämäkin saada jonnekin tästä muualle. Pitäis sitä hyllytilaa vielä saada tähän, kuulkaas ihmiset. Jos mä laitan tän tänne, niin pysyisikö se siihen? Siinä on sitten. Siihen voidaan kytkeä, kuulkaa sitten 4 pistettä. Se on sitten ihan sama, mitä siihen kytketään. Tästä vahvistimen ulostulosta tosta tulee tohon. Mä saan tosta johto tonne ja päätevastus tonne. Me saadaan vielä jatkettua sieltä tätä linjaa, mutta tässä olisi nyt sitten, tässä olisi 4. Tämä on niin isolla vaimennuksella ja näihin ei tarvitse laittaa päätevastuksia. Tuskin vuotaavatkaan niin paljon suoria
No, on meillä vähän noita muitakin. Tomma, laita vielä tohon kiinni. Tomma, laita vielä. Vittu, laitetaan se seuraavalla kerralla. Lähetään säätää muita juttuja.